8. lähtö. Tuotolaisuus on toinen kohderyhmä. Lämmin verisille 2100 metriä. Pois numero 4. Axel Halma. Lop ottaa. Struken numero 4. Lähtöauto liikkeellä. Ja starttiin runsaa tässä 100 metriä. Lähtö hyväksytään näin 8. lähtö liikkeelle ja vahvasti keskeltä 5, 2, it, 4, you. Se hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen karteeseen, 3, overgoing, johtavan kantaan, 2, stone oil, logan, kolmanteen sisälle, ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Siellä toista rataa ensimmäisenä ravaa numero 6, Kallela Red Robin, takanaan 11, Oliver Heap, 4 sisällä 9, Victoria Dance, toista rataa seuraavana 8, Fakir Dusalas, ja siis kolmas ulkona, sen sisäpuolella viidennessä sisällä 10, Andreas von Benz. Avauspuolikas 13,5 ja nyt kärkipaikkaa havittelemaan johtavan kannasta 3 overgoing ja se hakee johtopaikan kun on 1,5 kerrosta matkaa maaliin, näin 5, 2 it for you johtavana takana. Siellä on kuudennessa sisällä 2 Stone Isle Logan, 4 sulkona 12 Whitewood Max ja porukan päättää toista rataa pitkin 7 In Coogie Boogie. 1300 metriä matkaa maaliin 8. lähdössä tuotannollisessa toisessa kohteessa ja 8. Fakir Dusala kolmannesta ulkoa kolmannen kiertoon, kun kaarrutaan etusuoralle. Toista rata ensimmäisenä 6. Kallela Red Robin, 3. Overgoing jatkaa kärkipaikalle. Nyt 8. Fakir Dusala kiertää johtavan rinnalle ja kärki 2-3000 metrin väliajaksi 17,0. 20 mentiin toinen puolikas ja lähdetään viimeiselle kierrokselle ja 8. Fakir Dusala prässäämään numero 3. Overgoing. 5. To it for you seuraa johtavaa 6. Kallela Red Robin on menettänyt otteen numeroon 6 Kallela Red Robin, joka prässää edelleen numero 3 overgoing. Kärki kaksikko menee vauhdilla 800 metriä matkaa maaliin ja kärkipaikkahan vaihtuu, kun 8 Fakir Dusala hakee kärkipaikan ja alkaa samassa tehdä eroa muihin. Eroa on jo 10 metriä, 15 metriä numeroon 3 overgoing, kun mennään viimeistä kertaa takasuoraan. 5 to it for you on sisällä kolmantena ja kolmannen puolikkaan väliajaksi kellotetaan 14.5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille hyvässä kirissä. On 11 Oliver Heap laukalla kolmannesta sisältä 5 to it for you. 8 Fakir Dusala on tavoitettu. 3 overgoing tulee aivan kannassa ja 11 Oliver Heap on hyvässä vauhdissa ja nyt haastaa johtohevosta. Neljäntenä karteessa 1 Winema. On 300 metriä matkaa maalinen kärjestä laukkaa 8 Fakir Dusala näin 11. Oliver Heap on puolestaan karannut muilta kun on 200 metriä matkaa maaliin. 11 Oliver Heap on ylivoimainen 8 lähtöön Totonalosen toisen kohteeseen kun 100 metriä matkaa maaliin. Kakkoseksi on kirinyt 1 Winema, sitten sisällä 3 overgoing ja se tsemppaa kolmanneksi, mutta ylivoima 11 Oliver Heap. Viimeiset 500 metriä 13.5. Numerot 5, To It For You ja 8, Fakir Dusala, hylätty, pitkä laukka, hylätty numerot 5 ja 8.